Oho, saadaanko pääsekaisiin? Ai, jävla fittan, Jerry. Oho, kirkka. Olisit kyllä ihan hyvin säilynyt. Kiitos. Tänään me testataan kaikki säilykkeet. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä sisäministeriön kanssa. Juurikin näin. Ai perkele, meidän kiikarit oli tuolla. No niin. Ne on ollutkin hukassa. Hetkinen, mitä mä näen? Mitä sillä näkyy? Vaan 45% ihmistä on tilannut meidän kanavan. Mitä? Totta se on. Nyt asiaan muutos. Tilaa kanava välittömästi. Eli pari juttua on hyvä muistaa. Hankkia säilykkeitä, pullovettä, virtapankkeja ja tilata meidän kanava. Just näin. Kauhea määrä säilykkeitä. Tänään testataan siis hernekeittoa, fruit cocktail sekä totta kai ananaspaloja. Lähdetään testaamaan. No niin. Let's go. Ja iso kokoisena järkäleinä kääntää jälleen. Pääseekö kääntämään? Maalin eteen! Ja arvatkaa kuka tulee! Ei totta, kun se on makrillifileet tomaattikastikkeessa. Mitä ne on? En mä tiedä. No lähdetään niistä. Oi. Hei. Mitä tää tapahtuu? Hei, tää pitää. Tää tulee vettä. Nähän niinku laitettu tomaattikastikkeeseen nää makrillin paskat. Tää näyttää vähän tämmöseltä tunalta. Joo, ja tää haiseekin vähän tonnikalalle. Tää alku oli tosi lupaava. Jep. Mä veikkaan, että jos tätä pikkusen maustais itse, tiedätkö, jollakin tavalla. Juu, niin taas ihan täydellistä. Ei mulla mitään tää vastaa. Mä en tiedä, onko tää tomaattikastikkeen se juttu tässä. On. Mä veikkaan, että ei. No miten niin? Nähdään nyt itsekin, että se on tässä. No onhan se nyt tässä se, niinku nimenomaisessa niin. Tässä se purkissa, mutta makrillin kanssa itsessään. Ei, älä ala kiertään faktoja. Mitä vitu faktoja? Mä vaan sanon mun mielipitteen, että minä en tiedä, onko tää nyt se juttu tää. No että... kuka sen tietää, jos et sinä? No ei. Vittu, kun en minä tiedä, kun mulla ei oo muuta makrillia kuin tämä, missä on tomaattifileet. No unohda se tomaattikastikkeen maku ja maista sitä makrillia. En mä voi, kun se on vittu uitettu täyteen tuota tomaattikastike. Tää on ihan absurdia. Tavallisethan me pistäytetään nää maun mukaan, mutta kun on säilykkeitä, niin kuvittele kriisitilanne. Sähköt on poikki, et pääse kauppaan. Kuinka pitkään pärjäisit tällä ruualla? Mä sanon, että 30 tuntia. Mä sanon, että yhden iltapäivän. It's hirvenlihaa. Hirveä? Hetkinen, mä en oo kyllä hirveen pitkään aikaa maistanut hirveetä. Liha on jees. Ehkä semmonen pieni vivahde, tehkö auton etupuskuria. Sulla on niinku joku Kuusamon kolarin maistuu tässä. Mä en tiedä missä tuo kolari on tapahtunut, mutta niinku, kyllä tossa on aika lujaa niinku rytissy. Aivan. Mä pärjään tuolla semmonen 72 tuntia. Mä pärjään varmaan vähän enemmän, sanotaan kuukausi. Seuraavaksi meillä on persikkaviipaleet sokeriliemessä. Tuo kuulostaa herkulliselta. Se kuulostaa melkein jälkiruualta. Hei, mulla ei oo kynsiä. Sä oot ehkä pitkäkyntisempi. Mitä tarkoittaa olla pitkäkyntinen? Semmoinen, että sä varastelet asioita. Häh? Mähän mä nyt varastelen. Miten niin? Mitä pittua? Nyt lähtee. Lähteekö? No lähteekö? Matapakaa! Siis tää on niinku kaikki tämmöset niinku purkki, hedelmät, Ymmärrätkö? Tässä ei mitään pielessä. Nada. Kuin pitkään pärjäisit tällä? Kyllä mä pittu viikon syön. Mä syön 3 vuotta. Oi. Mä en syön mitään muuta kuin noita. Härkäpapuja suolaliemessä. Tuo näyttää ihan maalipurkin. Oho. Okei, mitä? Haista. Miks täällä on tämmöstä spermaa näitten papujen välissä? Hei vittu, eihän mä tähän voi koskea. Häh? Kaksi aikuista miestä. Niin. Tää on yhteistyö sisäministeriön kanssa. Niin. Yritetään saada ihmisiä hankkimaan kotivaraa, ostaa ruokia itselle kaappeihin. Niin, no okay. Ei nyt lähdetä valehtelemaan, niin jos tuote näyttää ja haisee tältä. Mä tiedän, se ei ole semmonen, mihin olette tottunut. Mä ehdotan, että avoimin mielin, koska Suomen kansa kattoo. Ja okay. Maksaa myös. Ja maksaa. Ai niin, periaatteessa kaikki te olette maksanut tästä videosta niinku verojen muodossa. Eikä tää verojen maksajien maksama video. On, tästä tulee paska. Totta. Tässä on ihan hirveet paineet nyt tehdä tää video, koska ihmiset on vittu mun verorahoilla. Ja ihmiset vihaa muutenkin meidän maisteluvideota nykyään. Niin me switchattiin sen sijaan, että me lopetettiin maisteluvideon teko, niin me tehtiin maisteluvideo niiden rahoilla. Ei vittu, Joonatan. Tässä, tää on meidän tuhoon tuo. Joonatan, mä en vastaa meidän kaupallisista yhteistyöstä. Mistä ihmiset tykkää? Tanssitähtien kanssa on tosi suosittu. Tanssitähtien kanssa, urheiluruutu. Joo. Teksti-TV. Teksti-TV. Joo, se on suosittu.
Sinä oli sielua. Annan 9. Yes! Ja urheilun ruudusta hyvää päivää. Suomen seuratuin jalkapalloseura Gilla FC on noussut kutosdivarista vitosdivariin. Tämä on kaikin puolin niin kuin näästi. Mikä ratkaisee on maku ja se, että kuin niin kuin hyvin tällä selviää tällä ruoalla. Sehän se on niin kuin näissä säilykkeissä. Se on justiinsa näin. Mitä vittua? Ei, tämä ei ole se juttu. Mulla tulee semmoinen jäykkyys luu ytimiin. Tuleeko mennäkään muualle? Ei. Mistä tämä on niin kuin tehty tämä tavara? Härkäpapu on yksi maailman vanhimmista viljelyskasveista. Eli tämä on kasvia? Viljelty ennen ajalaskun alkua. Jotakin olisi pitänyt tehdä, jos se on sieltä asti niin kuin ollut kehitteillä. Niin ei, se ole, ei se ole iPhone 13. No ei, mutta se kyllä... Se on härkäpapu. No ainakin on jotakin geenijuttuja lisäilyttä. Se on kasvi. Ei se parane. No joo, et sä voi päivittää sitä. Ne hullut tiedemiehet yhdistelee niitä kasveja tällä lailla siellä laboratoriossa, niin se tulee paremman makuusia. Niin miksei tälle ole voitu tehdä niin? En tiedä. Mutta sä oot maailman ainoa ihminen, kellä on säilykevaatteet päällä. Muiden täytyy olla satoja vuosia vanha. Tuote sopii mainiosti pataruokin, keittoihin, salaatteihin, pizzaan. Eli tää on vähän niinku lisuke. Kuinka pitkään pärjää sit tällä tuotteella? Ai vittu sekuntia. Sama homma. Hei, kantarelle, ne on sieniä. Saahanko pääsekaisin? Mä kävin tuota Nuuksiossa, niin siellä oli tota ihmisiä sienestämässä. Niillä oli ämpärit aivan täynnä sieniä. Varastikko? En varastanut, mutta meinasin. Niin, mutta jos sinä olisit ollut, niin sinä olisit varmasti varastanut. Pitkä en mä olisi varastanut. Paskia. Hei vittu, no niin. Mä en tiennyt, että sieniä saa niinku purkeessa. Ehkä nää ikinä vaikka herkkusieniä ostanut tuommoisessa purkissa. On herkkusieniä, mutta... No niin, minä en tiennyt, että sieniä saa purkissa, vittu. Mitä nää oot tehnyt? Mä oon ostanut herkkusieniä purkissa, vitun tyhmä. Mäkään nää nyt tiedät, että niitä on, jos nää oot vittu ostanut niitä. Pitäisikö sun oikeasti olla joskus kunnioittavampi toisia ihmisiä kohtaan? Mikä sä sinä oot sanomaan? Nää haukut täällä mua tuhansia ihmisiä eessä varkaaksi. Tarkalleen ottaen pitkäkyntiseksi paskiaiseksi. Ei vittu. Seuraavaksi me maistellaan kantarelle ja suolavedessä. Kansta tekee noita uusia introja, kun sä ajattelet, että se leikkauttaa pois, kun se on ollut sulle ilkeä. Ja mä jätän jokaisen noista ilkeistä lauseista videolle. Niin, no mä leikkaan ne sitten pois. Et sä leikkaa niitä pois, koska ihmisten täytyy tietää. Se on tärkeintä tässä YouTube-hommassa, että me ollaan aitoja omia itseämme videoilla, eikä leikata niitä oikeita hetkiä pois. Joo, no sä voit olla aito omaa itsesi työttömänä. Mä haluan satuttaa sua. Mitä vittua? Miksi? Kuuntele komissaario Palmo, miksi sä kostelet? Et sä vois sanoa Ollille, että se on pitkäkyntinen paskiainen ilman mitään todisteita. Mulla on kaikki todisteet siinä. No missä ne on? Oi fi. Saanko päästä kaiteen? Tää ei maistu millekään. Tää maistuu pyyhekumille. Kuinka pitkään pärjäisit? Aamun. Mä en pääse ees aamuun. Mä sanon, että aamu yön. Herkku oliivi. Ai! Vihreitä kivettömiä manchanilla oliiveja. Häh? Mitä? Miksi tää tuntuu niinku Mike Tyson olisi vetänyt mua dunkku? Etkö nää tykkää? En. No voi jumalauta. Kaikki tietää, miltä oliivit maistuu. Jos sä tykkäät niistä, nää tykkäät. Jos nää et tykkää, niin nää tykkää. Se on ihan ok myöskin. Mut kuin pitkään nää pärjäisit? Sanotaan, että 72 tuntia. Mä pärjään 72 tuntia. Kyllä. Siihen kannattaa valmistautua muutenkin. Pärjäämään 72 tuntia. Seuraavana vege soija rouhe, joka on miedosti maustettu. Mikä tässä on hätänä? Tää on todella outoa. Nyt on tosi jännä. Ihan niinku, jos mietitään koostumusta, niin mulla tulee siis mieleen niinku kaurapuuro ja tonnikalamma niinku koostumus. Tää on niinku, teikkä ois silputtu parkettia ja sitten kasteltu. Miksi tää ei maistu niinku millekään? Mitä vittua? Mä en löyä sanoja. Tää pistää nyt solomuun nyt ihan pahama kerran. Kyllä mä lähtisin niinku, että mä pärjään tällä kuitenkin niinku päivä. Mä en pärjää kuin 10 minuuttia. Tässä kyllä tulee syötyä kaiken näköistä, niin voi olla, että kohta meidän perseet vuotaa kuin Niagaran putous. Siinä on sulle vähän lisää persemehuja. Sian ja naudan liha valmiste. Mä kuulin juttuja. Ton nimi on Nötkötti puhekielessä. Nötkötti? Mä oon kuullut tuo joskus. Hei, se on mun vesipullo. Niin. Anna mun vesipullo takaa. En. Mä tarvin vettä. Harmi. Mä kuivuun.
Mä en ole koskaan tavannut tai kuullut ihmistä, joka kuivuu kesken lauseen. Hetkinen. Joo. Mitä? Tää on hyvä, tää on hyvä. Tää on hyvä. Kyllähän tuosta niinku hampurilaispihvin tekis. Tää on just tää, kun mä en oo ikinä niinku varmaan syönyt niinku säilykepurkista lihaa tälleen. Se voi olla ajatuksena vähän näästi, että niinku sulla on tää metallipurkissa, mutta on. Tää on oikeesti ihan hyvä. On. Kauanko konsta selviä sitä? Mä sanon 6 päivää. Mä sanon 5. Tossa on kirjolohti. Oho! Siis kirjolohi, sehän on niinku kala. Joo. Mhm. Ja sitä voi pyydystää. Mhm. Mhm. Ja tiedätkö mikä tekee sitä hyvän? No. No se makuu tietenkin. Mhm. Mm-hmm. Anna se purkki, niin minä voin avata sen. Anna minulle, minä avaan sen hepaneen nopeammin. Sinä et pysty avaamaan sitä senkin, pikkusorminen paskapakkasa. Pitkäkyntinen paskaläjään tänne. Sinä et saa sitä auki minä yksinkertaisesti. Minä avaan sen nopeammin, kun sinä pystyt sinä edes sanomaan hauki on kala. Hauki on kala. Oi, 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 oi. Oi, onko näin hyvä? Joo. Motherfuckers. Tosi kova tuote. On. Todella kova. Kauanko selviäisit kirjolohella? No, vuosia. Sama. Jopa ehkä vuosikymmeniä. Kyllä. Mitä? Saako kebabia purkista? Kyllä, sitä saa. Onko kebab niin, et missä vitussa ne eläimet oikein luuraa? Mä en vieläkään tiedä, miksi sitä vitusta tuo tulee. Oikeesti kebab-eläin, niinku, että kuka niitä piilottelee? Miksei ne voi niinku vaan joskus näyttäytyä, edes piipahtaa tiedätkö, jossakin TV-lähetyksestä ajoittain? Ei, tässä lukee nauta. Jumalauta. Mun pitää käydä tuolla. Missä? PC:ssä. Kaikkia kertoimia mä menin vastaan, kun heitin pöntön pohjalle läjällisen paskaa. Kokkaasin ruokaa, mutten löytänyt lastaa. Voitko sä sun velat vittu veli nyt maksaa? Voitko vittu tulla? Tuu vittu! Ihan jees, vähän pippurinen, mutta hyvin niinku maustettu. Kyllä tähän niinku ranskalaiset kylkee. Ihan jees, oikeesti. On tosi hyvä. Siis kyllä mä tällä pärjäisin 4 kuukautta. Mä pärjään tällä 1,5 vuotta, ihan varmasti. Ravioli bolognito. Heitä mikroon! Värme raviolin under ömröörning i en kastrull på lök. Värme i ka 5-10 minuter. Vänd mikrosärkert kärltäk övervärme. Mitä? Mitä näin se oli? Fatten! Putten ite raviolekuppen. Ai vittu! Javla fittan! Fordenga dukker, Kalle Ankkas. Mm. Onko herkku? Onko? Oi, tähän on hyvää. Mitä täällä on sisällä muuten? Ravioli. Niin, mutta raviolin sisällä. Ravioli. Ei, kun mitä sen sisällä on? Ravioli. No niin. Ei oo enää. Niin. Mutta ravi oli. Oli. Tää ei hirveesti maistu, vaikka tää näyttää, että tässä on niinku paljon makuja. Mä pärjän tällä päivän, mutta on kyllä aika iso purkki. Kyllä mä tällä ehkä viikon pärjään. Kyllä mäkin sanon viikon. Seuraavaksi, ananaspalat! Oi, toi on klassikoiten klassikko. Tämähän on varmaan niinku myydyin säilykeruoka, mitä on. No pakkohan tämä nyt jumalauta olla. Totta kai tuore tavara aina parempaa, mutta mun mielestä tää on ihan jees. Tää ei oo mitään siihen mangon verrattuna, koska täällä ei oo sokeria täällä liemessä. No joo, se oli persikkaa idiotti. Oliko? Se johtuu siitä, että se oli siinä sokerilitkun liemessä. Tää on paljon terveellisempää. Mä eikä selviäis näillä vuoden. Kyllä tällä vuoden pärjää. Eikö? Sä oot ihan oikeassa. You know what is up? Okei, okay, I tell you, it's poronliha. Oh, poro. Poro on hyvä. Onhan tuo niinku yksi parhaista lihoista. Mä väittäisin, että tää on paras noista. Niinku. Oh, aivan ylivoimasti. Aivan. Kyllä mä tuolla pärjään 2 vuotta. Mä sanon, että 3 kvartaalia. Kasvishernekeitto. Onko siinä jotenkin lihaakin muuten? On hernekeitto, se on lihaa. Oikeasti. On. Kyllähän nyt hernekeittoa suomalainen mies voi syödä. Vittu perkele, saatana jumalauta. Maistuu piltille tai jotakin niinku vauvan ruualle. Niin maistuu. Mutta hyvä. Kasvishernekeitto, miltä minä mieltä olet siitä poikani? En mä sun poika. Lähetään siitä liikkeelle. Lähetäänkö liikkeelle, että mä voisin vaikka adoptoida sitä? Et nää voi. Aikuisadoption vahvistamista haetaan käräjäoikeudelta kirjallisella hakemuksella. Hakemuksen lisäksi tulee käräjäoikeudelle toimittaa adoptoitavan suostumus adoptioon. Aikuisadoptio ei edellytä adoptoitavan vanhempien suostumusta. Oikeasti. Olli. Melkein jo mun oma poika.
Ai että, on kyllä kasvattanut sitä hienon miehen. Ai. Eli tää on sun mielestä ihan herkullista? On, kyllä mä tuolla pari viikkoa pärjää. Ehkä pari viikkoa? Sanotaan, että 6 päivää. Okei. Okay. No, alle viikko. No mä pärjään tällä varmaan sen 2 päivää. Fruit cocktail in light syrup. Hedelmäkoktaili valoisassa siirapissa. Hei, missä ne punaiset asiat? Mä haluan niitä. Mitä ne on? En mä tiiä. Mä vaikka se on viinirypäinen, kun on vähän värjäytynyt. Cherry! Oho, kirsikka. Persikan kanssa ihan niinku sama. Oh, eliitti. Eliittiä, että kyllä tuolla reilut 400 päivää pärjää. Kaksi vuotta mä voin syödä tuolla. Viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, on tonni kala chili. Ai. Jäikö se mä tässäkään? No. Kauan nää pärjäisit tonni kala chilin kanssa? Jos siinä ei olisi chiliä, niin mä pärjäisin vuosikauet. Mut kun siinä on chiliä 1,5 vuotta. Mä vaikka, että mä rehellisesti pärjäisin päivän. Siinä vaiheessa mä olisin kaikki sisuskalut paskantanut ulos. Toi on kyllä ehkä lähempänä totuutta. Mä enkin sano 2 päivää. Tässä on tänään testatut säilykkeet siinä järjestyksessä, miten pitkään niillä pärjäisi kriisitilanteen sattuessa. Tää loppu on ihan hyvä huomauttaa, että kotivarahan on muutakin kuin säilykkeitä. Siihen kelpaa kaikki, mikä säilyy pitkään ja jota muutenkin käyttää sarjassa. Mutta tästä ehkä lisää sitten tulevissa videoissa. Heitä alas kommenttia, että mikä on sun mielestä paras säilyke. Se on moro!